Ruotsalainen Salmelan kautta Maalahden luistimista pysähtyy ja korvin lato! Ja lataottelun avausmaalina Saipa 1-0 johtoon! Lappeenrannan keskiviikkoillassa äsken käytiin videolta tarkistamassa Ilveksen maalia, mutta nyt menee sisään ja nyt menee kentän toisessa päädyssä sisään. David Kurvin on Saipan maalintekijä ja iskee kauden toisen maalinsa ja samalla viidennen tehopisteen, joten ennen tätä ottelua Saipan pistekärki David Kurvin vakiinnuttaa asemaan tuotilaston ykkösenä tässä uusintana. Hyvä haltuunotto, sen jälkeen laukaus ja Joni Nikko on hieman tekemässä maskia. Heleniuksen maalin edessä katsotaan vielä tästä kuvasta uusintana. No, ei taida ihan olla näkösektorilla, mutta yhtä kaikki. Lappeenrannassa on maalihana tavattu ja David Kurvin 1-0. Taajotte lähellä on Saipan toinen maali keskiviikko illassa. Maalin pelaa pienestä kolmasta maalin eteen, josta Joni Nikko nostaa tämän ottelun toisen maalina Saipa 2-0 johtoon. Joni Nikko avaa maalitilin ja iskee kauden kolmannen pisteensä. Riku Helenius joutuu toteamaan, että siellä on ja se on Sportin kasvatti Joni Nikko, joka pelasi Rauman Lukossa liigadebyytin kaudella 2011 ja 2012. Ja tässä uudestaan Ilves ei pysty avaamaan omalta alueelta peliä. Morilta loistava päätypeli, jonka jälkeen Nikko löytyy maalin edestä täysin vapaana. Ja nyt nähdään puolestaan tuo Ilveksen tilanne hetkeä aikaisemmin. Emeli Suomi vapautui maalin edestä ja sen jälkeen itse koko hyökkäys alueelta Antonen. Antonen hyvät kynät ja sen jälkeen maalin eteen ja pistää kiekon sisään. Onpa loistava maali. Ilves iskee ylivoimalla, kun ottelu lähestyy ja on ylittänyt puolivälin. Ja herranen aika sentää, kun Joose Antonen tekee aivan loistavan yksilösuorituksen. Ja tällä osumalla iskee myöskin kauden avausmaalin ja toisen tehopisteen. Herranen aika, mikä maali. Todellinen tahtomaali ja peli on Lappeenrannassa 2-1. Tässä vielä kerran uusintana ja mikä osuma! Ai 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 ai! Joose Antosen käsiala Ilveksen avausmaali Lappeenrannan keskiviikkoillassa. Ja tätä kelpaa katsella useista kulmista. Wow! Törmälee hieman Emeli Suomen kanssa. Oksanen hyvin sisään Koonikille. Sen jälkeen Ahti Oksanen laukaa Koonikille palun kiekkoon! Ja Saipa siirtyy ylivoimalla Lappeenrannassa 3-1 johtoon, kun 25 sekuntia on toista erää pelaamatta. Riku Helenius katsoo, että ei voi olla totta. Kauri Koonik iskee tällä osumallaan kauden maalitilin auki. Joten Saipan ykkössentterillä kauden ensimmäinen täysosuma. Ja tässä uusintana pitkään Saipa haki maalia ylivoimalla ja Ahti Oksasella. Ja Ville Koho on Oksasta vastassa, joten Oksanen, Kunik, Koho. Saipan hyökkäytä Maalahti vielä puolustajana maalin edessä. Ja totta kai Tomi Somusteri myöskin keskustassa ja sieltä tulee ottelun neljäs maali. Ja Saipan kapteeni Ville Koho iskee kauden ensimmäisen maalin ja Saipa ylivoimalla. Tässä ottelussa kolmen maalin johtoon Ville Koholla käynnissä uran 12 kausi Saipan kapteenina. Se on enemmän kuin kukaan muu aikaisemmin liigassa. Koho on siis pelannut kaikki pääsarjauraa ottelunsa nimenomaan Saipan riveissä ja avaa myöskin kauden maalihanat. Ville Koho 4-1. Kaikki lähtee Ahti Oksasen maltista liikkeelle, sen jälkeen Maalahden Valen laukaus. Ja Kunik laukoo. Näin on Saipan ja Ilveksen välinen ottelu päättynyt 60 minuuttia kellossa. Ja Saipa voittaa ottelun maaleen 4-1.